Etuvastuksen laskeminen, ja tämä on yksi ehkä niistä eniten käytetyistä laskuista, joita vaikka sitten valinnaisissa ELSissä käytetään. Ja useimmiten siellä ollaan laskemassa LEDille esimerkiksi etuvastusta. Ja tässä nyt esimerkissä juuri lasketaan LEDille. Täällä on piirrosmerkki, joka kertoo, että siinä on LEDi. Tässä on vastus ja tuolla on 5 voltin jännite. Sitten saadaan jostain paristosta tai muusta tasajännite lähteestä noin 5 volttia. Harvemmin paristosta voidaan edes saada, mutta joka tapauksessa 5 voltin tasajännite lähde. Täältä pluspuolelta jännite lähtee, menee vastuksen läpi. Sen jälkeen se menee LEDistä läpi ja sitten takaisin tuonne tasajännitteen miinusnapaan. LEDi haluaisi, että siitä menisi läpi 0,01 amperin virta, silloin se menee hyvin. Ja nyt tässä on ihan tavallinen tuonne merkkiledi, joko punainen, keltainen, vihreä tai oranssi. Ja nämä ledit toimivat 2 voltilla. Niiden kynnys ja niitä on siis 2 volttia. Ja jos tässä ei olisi ollenkaan vastusta, niin tämä resistanssi, joka tässä virtapiirissä olisi, niin se olisi hyvin pieni. LEDissä nimittäin resistansseja ei juuri ole, vaan siitä sähkövirta pääsee hyvin helposti kulkemaan. Eli tähän on pakko laittaa joku vastus, jotta virta, joka tästä läpi menee, ei pääse kasvamaan suureksi, vaan se asettuisi itse asiassa juuri tuohon 0,01 amperiin. Ja tehtävänä on lasket, millainen vastus laitetaan, jotta LEDi hyvin palaa 5 voltissa. No niin, tässä on vähän niin kuin 2 temppua. Ja ensimmäisessä tempussa katsotaan, että paljonko jännitettä pitää hävittää tämän etuvastuksen avulla. Tarjolla oli siis 5 volttia ja LEDi haluaa vain 2. Eli vähennetään tämä LEDin käyttöjännite tässä virtapiirissä olevasta jännitteestä. Ja jäljelle jää sitten tuo vastuksen jännitehäviö, joka me aluksi tarvitsisi tietää. Ja käyttöjännitteenähän on 5 volttia, LEDi ottaa sitä 2 ja 3 volttia jää siis yli. Sen verran täytyy hävittää jännitettä tuolla vastuksella. Okei, se on tuo ensimmäinen temppu. Sen jälkeen voidaan lähteäkin suoraan laskemaan sitä vastuksen kokoa. Nimittäin nyt me tiedetään, että jännitehäviö on 3 volttia tuolla vastuksella. Ja virta on itse asiassa sen tyylinen, että jos virtaa halutaan kulkevaksi LEDistä läpi 0,01 amperia, niin saman verran virtaa kulkee täällä kaikkialla. Eli jos täältä lähtee 0,01 amperia, niin se on sitten myös tässä 0,01 amperia, tuossa 0,01 ja kaikkialla muualla myöskin. Virta ei koskaan katoa tämmöisessä virtapiirissä, mutta sen sijaan jännite katoaa aina. Täällä tasajännite lähtee täällä pluspuolella, niin tuossa on 5 volttia. Ja kun se virtapiirissä sähkövirta täällä menee, niin jännite putoaa lopuksi aina miinuksen kohdalla 0 volttia. Eli täällä on 0 volttia sitten tuossa kohtaa. Sama 0 volttia on täällä kaikkialla. Täällä ei ole mikään, mikä aiheuttaisi jännitehäviötä, niin 0 volttia on tuossa. Tässä kohtaa 5 volttia. Tässä itse asiassa tapahtuu se 2 voltin jännitehäviö, niin kuin nähdään, niin tuossa kohtaa on 2 volttia ja täällä 5. Eli tässä tapahtuu 3 voltin jännitehäviö. Okei. 3 volttia siis pitää hävittää jännitteestä vastuksen avulla. Sen jälkeen lähdetään laskemaan. Ja koska resistanssi meidän tarvitsisi tietää, niin taika kolmiosta saadaan se selville. Peitetään tuo resistanssi, niin jäljelle jää U jaettuna I, eli resistanssi voidaan laskea kaavasta jännite jaettuna virralla. Sen jälkeen pistää vain arvot kaavaan, ja tämä U on tosiaan nyt sitten se äsken laskettu 3 volttia, eli 3 volttia jaetaan virralla, ja virta on se, mikä tässä virtapiirissä kulkee, ja se näyttäisi olevan 0,01, mikä tuolla LEDillä halutaan menevän, ja sen jälkeen kun suoritetaan jakolasku, niin saadaan sieltä arvoksi 300 ohmia. 7-luokalla riittää hyvin, että vastaus annetaan tässä muodossa 300 ohmia, mutta sitten taas
jos me ollaan tekemässä oikeasti tämä kytkentä, niin kuin esimerkiksi jossain valinnaisainekurssilla voidaan tehdä, niin silloin täytyy tarkistaa, että onko meillä olemassa tällaista vastusta kuin 300 ohmia. Ja täällä näkyy tämmöinen E12-sarja, jota ei tarvitse kenenkään ulkoa opetella. Mutta täältä nähdään, että minkä näköisiä vastuksia meillä koulusta aina löytyy. Ja nyt jos katsotaan, niin 302 ensimmäistä numerotus 3 ja 0, täältä ei löydy sellaista. Valitaan aina tämmöisiin virtaa rajoittaviin tehtäviin niin vähän isompi vastus, jotta se virta ei pääse ainakaan laskettua arvoa suuremmaksi muodostumaan. Ja nyt jos me otetaan seuraava suurempi, mitä näissä löytyy, niin 3 ja 0, 2,7 olisi pienempi, 3,3 on seuraava suurempi, eli tuohon kun laitetaan nolla perään, niin saadaan, että 330 olisi seuraava suurempi vastus, eli laitettaisiin sinne 330 ohmia. Silloin se ledi kauniisti palaisi siellä ja ledin elinikä on pyöreästi 100 000 tuntia, jos sillä oikeat virrat sieltä läpi kulkee.